Norja, helle, neljä pyörää, tuhansia kilometrejä. No niin, tästä alkaa Norja seikkailu 25. Näillä on päämäärä lähtö. Tavara on riittävästi mukana. Passi on, hammasharja on, lompakko on, kännykkä on. Navigaattoria ei ole näköjään. Kesäloma alkaa. Laukut on pakattu, pyörä on tankattu. Pyörän nokka kohti satamaa kääntyy, 4 pyörää jonossa. Se on nyt menoa, hikisenä seisoo 3 miestä ja yksi neito. Mulla on joko takittaa hihat irti ja crossipaita tossa. Kaikki räppänät auki ja silti on semmonen pikkusen hiottava auto. Ai, mistä hymyä? Mihin ollaan menossa? Norja? Jaa. Lähet. Noniin. Tää oli sitten siinä. Helppo päätös. Oli. Tukholmasta lähdetään, keli on harmaa. Ruotsin läpi matka käy, kunnes ylitetään raja ja näky alkaa. Hei, me voitettiin tää ralli. Jos on Norjan vuoret kohoaa, jättiläisinä eteen, myös vuonot silmää hivelee. Ei tarvita kilpailua, ei hulluimpia temppuja, vain se nautinto kun pyörä kulkee ja katse kohtaa näkymää. Pojat saa ajaa vauhdilla, nauttivat omalla tavallaan. Me katselemme maisemat, nautitaan tästä vapaudesta. Vaikka nää uudet nahkahousut saa mut hikoilemaan kuin saunassa. Ja toivon sadetta, mikään ei pilaa tätä nautintoa. Ne on nää meidän jutut, meidän muistot, ne on aina täällä sydämessä. Valon näytteeksi ei koskaan parasta miestä valita. Kato nyt kun mä nivistin itteeksi. Hei, siinä on mun lasi tällä. Mitä lasit? Mä suunnilleen suorat tällä. Ai niin, missä meillä on pöytä? Se on täynnä viinapulloa. Vesipulloja. Onks mä kamera päällä? No ei. Kas on se. Nyt on paha paikka. Kolmen heitto ja ohi. Otatko uudestaan? Hei, tuu Markkasta tossa. Motokaa. Liimataanko sun ottaa? Hei, liimataan se tonne. Täällä on